Ja tervetuloa takaisin seuraamaan Pelata Marpari 3. Samppa 90 täällä. Ja homman nimi, että me mennään hoitaa Waluigin saari. Pääsissä käyttöjyötä. Aamukahvit tosi unohtanut pistää valumaan, mutta ei voi minkään. Enkä mä selvi ilman. Ehkä. Tosiaan, Valuikin nyt tuli vähän kikkailemaan, nyt me jouduttiin tänne Valuikin saarelle. Nää on The Pioneers of Gaming, ihan samaa settiä taas. Merkki lähtee taas vittu piivoseen! Ai. Ei voi minkä. Perkele, ärsyttää silti. Joo. On silleen miten puhuta. Oh fuck! Mä unohdin tän jo ihan kokonaan. Oh fucking bomb. Jää tonne uskallais mennä. Ai niin, ja me on... Toi pitkä mä sen muistin. Ja sit... Aaaa, dammit! Dammit! Vittu! Joku... Bounce and drowns, jippikajee! Tää on josi kuulostaa ihan joltain pienet linnulta, kun se pitää tota kiitti Valuikin, sä pelasit mut. Ja tuokka vaan se, kun poppa sitten alas selmä. Miksi se teki noin? Mä en halua elää, mä teen itse murhan. Kauhee draama kuningatar. Ei saanut tarpeeksi huomiota, niin sit se tekee itse murhan. Ei noin sais sanoa. Ei juman kekka. Mitä vittua nää tekee? Toivottavasti tää nyt ei astu kysymysmerkkiruutuun. Ykkönen. 8. Hyvä. Se on kartan esiin. Elikkä se on tuolla. Eli mun pitää päästä tohon mikä näyttää vasemmalle. Okei. Okay. Vittu just ja just pääsin vittuu täältä. Noin. Beachille ei ois varaa, saatana. Aa, sillähän en voi minkään. Mitäs kello on? 20:10. Perkele, kun mä en tiedä mihin aikaisin pankki aukee. Mä löysin eka. Yoshi! Fuck! Mitä tää tekee?
Fucking Jossi! Tuo mä mainosin jo unohtaa selittää. Minun! Jos mä nyt saisin jyrätty ton fucking... Miks sä läks ton? Vittu, hyvä kun mä pöllin vaan jo siltä näin. Vittu! Tuu tänne sieltä, no niin. Ei siinä onneksi kauaa mennyt, perkele! Ne ketkä ei vielä huomannut, niin siellä on nyt siinä Pioneers of Gaming -kanavalla, siinä on niinku tää Mario's Rainbow Castlekin nyt YouTubessa. Nyt sen jälkeen ei ole nauhoitettu mitään vielä. Se tapa, no sitten seuraava kerran kun nauhoitetaan, niin... No, se on joskus. En oikein osaa enempää sanottua. Ja kuten huomasitte, niin jos on tuolla ympyrällä, kun pommi pamahtaa, niin, tai no dynamiitit pamahtaa. Voi paska! Niin siinä menettää kaikki rahat. Jee, potti on 20 kolikkaa. 20 kolikkaa! Tois kai muu... Tää on taas tää... Mä en kerkeä mitenkään vastaan, kun ne on niin vitun nopeita. Mä eikä vaan rämpettää nyt randomisti näitä A-ta, B-ta ja Z-ta. Tai mitkä on tän konsolin mukaisesti, mutta niin tässä minun kakeessa, niin ne ei oo sinne päin. No vituksä se meni. Kun en mä kerkeä reagoida noin nopeas, koska niin siihen kun tulee se kuva, että niin tuo, nyt mihin se meni, siinä piti vähän aikaa sitäkin miettiä, ei tos kerkeä millään. Ai kappas. Niin tuon tuossa saari, missä niinku no... Joka kierroksen väliin vaihtuu nuo ruudut. Siellä on niinku gay guy, punainen, sininen, esinen ruutu, huutomerkki ruutu tai Bowser ruutu. Ja se tähti saattaa olla väliin sielläkin, että se on sit kiva mennä sinne kikkailemaan. Ei vittu, tää on joku chance time tai sitten muuten vaan. Ei vittu, tää on joku Bowser tai vastaava. Oho! No bombit saatana. Äijä, laita nyt ne oikein päin sinne. Äijä! Ryssit sä nyt itte siellä totaalisesti. Ainakin tunnut yrittää. Kuka tollasta se tepistä? Miten tuo Vauliki, tai siis Joni Varjo, pystyt... Miten, eikö se ollu vasta ihan Viimosen tyyli? Jonin Varjo. Sähän, eikö sä sanonut siinä sen, niin Mario Party 3 pelusta tuota Valuigiin vähän väliin Varjoksi? Jospa Joni näkee Varjon niin ohuena tai sit Valuigi niin vitun läskinä. Tai se pelaa silmät solmussa. Joo. Sit kun Joni kattoo tän, niin se varmaan vetää mua turpaa ja kunnolla. Mä en kyllä tajuu, miksi näillä on tää pien piirileikki täällä. ei oo tarpeeksi rahaa. Kattokaa, nyt siellä on punaisia ruutuja vaan. Niin, että tuolla on pankkiruutu kans. Vittu, mä osaan eikä heti joudun johonkin Bowser ruutu. No nyt mä oon jonkun Valuigin kanssa samaa puolella. Cosmic Coaster! Tuu mä ajaa sekasin.
vittu kerran vaan törmätti. Ohoho! Kerran vaan törmäs tuon valuikin. Wow. Tää on kovin hyvä AU-ihminen, kun hankittaa entistä enemmän, että ne sitten kun ei muutenkaan meinaa olla kovin puhelijalla päällä. Saatana, kun väkis yrittää keksyä jotain sanottavaa, niin tässä meinaa tulla mitään. Muuten se normaalisti tulee ihan vaan tosta vaan niinku silleen yhtäkkiä vaan sit juolahti joku toinen juttu mieleen ja niin poispäin. No ei oo todellista! Ai joo. Vittu, ens kerran, kun se valuikin saattaa pyyhkästä ohi ja vie ihan tosta nenän eestä se fucking tähän mun tuurilla. Se olis kyllä jotenkin ironista. Perse. Älä nyt pompi niitä päällä, saatana! Käy se noinkin. Molemmat yrittää lähteä mun perään, sitten juokse vaan jotain tulipalloa päin. En ole ainoa, joka vetää noita damas-hetkiä. Nyt jo viimeiset 10. Eihän me olla vedetty kuin vasta... Ne on nauhoittanut kuvaa vasta vähän päälle 12. Vähän vaan jo 13 minsa. No mehän kerkeen vetää tyyli yhden nauhoitussessio, jos melkein tämän pelkästään tämän yhden Laura. Ehkä. No tossa kyllä pari kierrosta meni aika nopeesti. Kuitenkin. Ensimmäinen tähti on mun. Missä seuraava? Älä sano vaan, että se menee sinne superärstävään saadaan. Kun se menee... Aaaaah! Kun muistais, miten tonne mennään. Jos ei oo taikalamppua siinä. Tai miten sinne ihan alkuun rakkaan. Onkohan pankit varmaan normaalis joskus yhden... Kyllä ne nyt ennen yhtä tosta ainakin. Kyllä se pitäisi olla ihan oikein. Vitu Josi! Vitu Valuigi! Josi! Valuigi! Mitä vittua nää tekee? Fucking äänet tulee alle koko ajan. Josi! Vittu mikä paska! Fucking lusmut! Ilmeisesti oikealle. Pilaa mun kuviot, saatana noin kaks pelleä. Kultaisia sieniä on tarjolla nyt niin kivasti. Mhm. Aaaaaah! Hitto, mä unohdin, tossa on numero ykkönen.
No periaatteessa niin melkein turhaa kerään ehkä tässä näitä. Koska mun turilla se nuo pommit kuitenkin posahtaa tossa. No kerätään nyt silti. Vaikka sen takia, että niin sitten saa sen, no, bonus tähän. What? Mitä tossa tapahtuu? Toi on mun. Ja toi. Vitu valuikin kun tönäsin! No en yletä millään tohon ainakaan. No keräsin mä huikeet 20 kolikkoa kuitenkin. Nyt se on vajaa 17 minsaa. Tosi mulla on normaalisti ollut nyt semmosia 20 minsaa pituisia videoita. Tää nyt katso. Miten mä tän homman meinaan tehdä? Pysy sinä siellä vaan. No älä sitten. Okei, mene sinä pois täältä. Mene nyt. Mene pois tää. Hus. Ei! Ei! Huh. Vittu! Noni, iso luku, iso luku, iso luku. Jes, mä pääsen pois täältä. Vittu. Tää on ihan naurettavaa tää. Meikäläinen touhu tässä. Ei kiitos. Ei voi. Ah, fuck! Mä vihaan tätä minipeliä. Ja vittu lähti. Meidäspä olla rankka rosessi toikin. Niin tähän aa, joo! Tuo sopii mulle erittäin hyvin. Nuo kaikki meni nyt kaikki rahat, paitsi mulle.